No nyt mä otin Karjaan seurakunnan rippikirjan vuosilta 1872-82, eli tässä on 10 vuoden tapahtumat Loogbakka-nimisen kylän Storkodista, jota on kutsuttu myös nimellä Starast. Eli talolla, kuten henkilöilläkin, on saattanut olla käytössä kaksikin eri nimeä, puhutaan tällaisesta toisintonimestä. Eli rippikirjan sivu on 304, Loogbakka on kylä, Starast eller Storkod on se talon nimi, ja se on 7/12 osaa manttaalia, eli se on sen talon veroluku, ja SK on tarkoittaa skattehemman, eli se on tällainen verotalo. Ja tässä verotalossa asuu Ponden enkla, eli talollinen ja leskimies Gabriel Eliasson, joka on syntynyt 1815 Kiikalassa. Ja Kommen ifrån, paikka, josta tuli, siinä lukee GP192, eli Gamla Bok. Hän tuli edellisestä rippikirjasta, eli se rippikirja, mikä loppuu vuoteen 1871, niin sieltä hänet löytää sivulta 192. Sitten on hänen alapuolella Hedvig Sofia Gabrielsdotter, hustru kakkonen. Eli tämä Gabriel on ollut ensiksi leski, ja tämä Hedvig Sofia on hänen toinen vaimonsa. Tämä on sitten taas syntynyt 1831. Ja tuossa on tuollainen lyhenne kuin DO, mikä tulee sanasta DITO, sama kuin edellä. Eli myös tämä Hedvig Sofia on syntynyt Kiikalassa. Ja hän tulee tälle sivulle sivulta 305 vuonna 1977. Eli voisi olettaa, että Gabriel ja Hedvig Sofia on vihitty 1877. Ja kun me vieritetään tätä sivua tänne keskemmälle, niin täällä tosiaan lukeekin vihitty 26.2.1877. Ja sitten täällä näkyy tämän miehen siitä ensimmäisestä avioliitosta olevia lapsia, Johan Gabriel, Gustav Adolf, Elias Alfred, Maurits Edward. Ja Maurits Edward on jo niin vanha mies tai nuorukainen, että hänellä on jo oma vaimo, Amalia Karoliina Jusel, ja heillä on yhteinen lapsi Johan Edward. Ja tästä nähdään, missä nämä lapset ovat syntyneet, Suomusjärvellä ja Kaaris, eli Karjaalla, ja siinä on taas se DO-merkintä, eli DITO. Ja tämä Amalia Karoliina Jusel on tullut sivulta 33, 1881, ja täällä saattaa sitten hänestä olla joku vihkimerkintä, mutta eipä nyt sattu sitten suoraan silmään. Se löytyy se vihkiaika sitten vihittyjen luettelosta. Ja sitten tässä on erilaisia taitomerkintöjä, eli miten on ABC-kirja osattu, onko saatu isorokkorokotus, miten on sitten uskonopin kappaleet onnistunut. Ja nämä päivämäärät täällä kertoo, milloin on käyty ehtoollisella. Pari kertaa vuodessa oli yleensä tapana käydä pyhällä ehtoollisella, kerran keväällä ja kerran syksyllä. Ja täällä on sitten erilaisia lisämerkintöjä, esimerkiksi tämän Gabriel-isännän luona tai kohdalla lukee, että Krim numero 326 tarkoittaa tällaista rikoskirjaa, mihin pappi merkkasi seurakuntalaisten maallisessa oikeudessa saamat tuomiot. Niin tapaus numero 326 kertoisi meille, mihin rötökseen Gabriel on syyllistynyt. Ja sitten vuonna 1882 tämä perhepariskunta siirtyy sivulle 235. Eli siitä uudesta rippikirjasta heidät pitäisi löytää sivulta 235. Ja perheen pojalle, vanhimmalle pojalle, tai oikeastaan tämän Gabrielin vanhimmalle pojalle on merkitty tällainen hinderlös bevis till äktenskap, eli hän on saanut esteettömyystodistuksen avioliittoa varten. Samoin on saanut hänen veljensä. Ja velipojan kohdalla kerrotaankin, että 26.4.1877 niin hänet on vihitty jonkun Iida Erika Jungmannin kanssa Inkoon Mooran kylästä. Eli tällaisia
tietoja pystytään tästä yhdeltä rippikirjan sivulta saamaan. Ja kannattaa katsoa aina tänne alas saakka, että onko siellä ihan alimmalla rivillä vaikka palvelusväkeä tai joku syytinkipappa tai muori. Että katsoo tämän koko sivun, näillä kaikilla tiedoilla on sitten aina sukututkijalle jotain merkitystä. Ei välttämättä kaikilla kovin suurta, mutta et tarkkaan kannattaa kaikki nämä kirjata sitten itselleen ylös ja tehdä se lähdemerkintä. Eli mistä nämä tiedot löytyy. Tuolla on tuollainen kaksois, miksikä tätä nyt sanotaan sitten, tuollainen symboli, hipsut, niin tästä saat sitten kopioitua itsellesi tällaisen asiallisen lähdeviitteen, että löydät tämän saman tiedon sitten joskus myöhemminkin, kun ei näitä sitten enää puolen vuoden päästä välttämättä muista, kun pitäisi jotain tarkistaa. Tällaisia tietoja tältä sivulta.